huumefiilis, kun katsotaan palmuja. Ei tarvii mitään huumeita, kun katsoo vaan palmuja. Niin. Nyt on melkoista. Palmut käy roimimaan. Yritämme päästä tuonne muurin toiselle puolelle. Siellä on toisen maailmansodan amerikkalaissotilaat joku haukkuumaa tai joku muistomerkki. Very nice, very nice. Kuuma on kuin helvetissä ja muuri on pitkä kuin Kiinan muuri. Nyt ollaan Amerikassa. Palmut suhisee ja McDonald's. Tähän mennessä en näin leveitä tietä on nähnytkään. Mennäänkö? Puiston vartija kielti skeittaamisen täällä. Siellä on kuolleita amerikkalaisia. Rivissä. This looks like it can be drink here. Ota maisti aina. Water. Yeah. Linnu! Linnu! Nyt on tasainen nurmikenttä. Tuossa haluaisi vaikka jalkapalloa pelata. Tää Doublesin duunaa siellä. Se alkoi rohkeasti juotsusta. Meinaat maistaa sitä? No niin, sitten arvostelut. Monta kautta 5. Aika hidas. Noniin. Katso! Arvosanat. Ei tiedä vielä. Kohta alkaa maha pörisee. Paskalentä. Äijä päätyy tonne vittu toi johtoksi. Sinne pitää nyt kyhätä yksi risti lisää, kun täällä on rohkea suomalainen vetämässä vettä. Trump! America! Italian tyyli parkkeerata auto keskelle tietä. En löytänyt parkkipaikkaa, joten parkkeerasin auton keskelle tietä. The next day.
some money. Give me some money. The next day. Viimeinen päivä Nettunossa. Me etsimään paikkaa, missä skeittaa. Tai nyt etsimään, mutta samaan paikkaan, missä aiemminkin ollaan käyty. Skeittiparkki on näköjään suljettu ja maksullinen. Suomi on hieno maa. Siellä on ilmaiset parkit ja hyvässä kunnossa olevat parkit. Kannattaa olla iloinen. Rätty uimalla. The next day. Viimeinen aamu. Kananmuna paistu. Hirveätä kuraa. Pullaa. Jääkaapissa on vielä tavaraa syötäväksi. Tässä ei enemmän kerätä lentokoneeseen, kun joudutaan syömään. Vittu kaikki. Falafelipullaa, mustikkaa, mansikkaa, Bueno patukkaa, Monsteri energiajuomaa. Takaisin Suomen ankeuteen. Okei, täälläkin on aika huono ilmatulos. Paetaan hyvän aikaa. Kotimatka alkaa kohta. Ja vielä vähän vessassa ravaamista ja sitten vähän syömistä ja ehkä vielä vähän vessassa ravaamista ja sitten turvatarkastukseen ja sitten koneeseen ja vessaan. Ja... Give me money, give me money, give me money, give me money. Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack who stole to the depths in your wet, so you take explode, so get it out. Send your body to flight. Everybody got a target tonight. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies is fly. Grip the moment like you're gripping the earth. Feel a weight and you're feeling the girth. Now you get it, now you're feeling your worth. Fitness how you used to make when everything